jotenkin, mulla on ihan järkyttävä nälkä. Että olisi hesiolikin. Oikeesti? Kyllä. Silloin myöskin myytiin ehkä 6 kertaa enemmän levyjä, kyllä. Mutta tyttöinen. Mä luin jostain, että on vuoden eniten myyty albumi. Ai taas. Siinä olet asemiin päät mukanasi. Siinä olet viiksinesi ja puutteinesi. Arkiaamun valossa näytät vanhemmalta kuin viimeksi. See you.